mikä ilma alkoi. Just rupes sataa rakeita ja tämmöstä. On kyllä karsee ilma. Joo, kohta koti on kahvin keittoon ja ajattelin, että jos menis kuntopyöräilijä, heti kun kotiin pääsee, niin jois kahvi. Ei kun kuntopyöräilisi ensin, niin sitten jois kahvi. Tämmönen tilanne täällä. Näihin kuviin ja näihin tunneihin. Taas tässä samassa paikassa, missä oltiin silloin, mikähän video silti, että saatte tästä lähdetään kahvia juomaan ja on nyt tässä. Taas se aurinko paistaa tuolta. Yrittää mahtavasti sieltä meille paistaa sieltä ja siitä se yrittäisi meille paistaa mahtavasti, jos se sieltä nyt tulee se arska ja tota. Joo, tässä sitä ollaan nyt hetken tässä, katsellaan ja kohta lähdetään kotiin päin ja tota. Joo, katsotaan minkälainen, mitä tässä tapahtuu ja no ensimmäisenä tota kipasin tuossa kaupassa. Ja pitkästä aikaa otin tällaisen tietyn tuotteen ja kuunnelkaa, kun se ihanasti ääntelee sulosointuja. Ui, kun se on sulosointu. Mikäs se löytyykään ensin? Mikäs se pitkästä aikaa löytyy meikäläiseltä tässä? ES Energy Drink, pitkästä aikaa ES. Mä en oo moneen hetkeen juonut. Silloin viimeksi vaan maistelin muutaman ES maistelin ja Megaforcea ja näitä en ole edes juonut, vaan maistanut vähän. Ja sen mitä tulee yhteen mustaan patteriin, niin sen oon juonut, mutta muuten en oo mitään juonut. Mä en oo niitä hirveesti edes juonut, mä oon koko joulun. Ja montako kukautta mä oon nyt ollut energiajuomatta. Niitä ei oo virrannut meikäläisellä energiajuomia. Joku sä joo, sä oot juonut niin saatanasti. Mä en oo juonut yhtään. Joulunakaan mä en juonut yhtään. Oon ollut yli joulunkin juomatta energiajuomia. Nyt mä ajattelin taas pitkästä aikaa verestellä vanhoja muistoja tästä, miten hyvää on ES. Lähetään muistelee. Tuoksu on mahtava. Ai tämän maku. Tää on niin jumalainen tää maku, että tiedäkään minkä jumalainen maku tää on. Kyllä tää on paras. Megaforcekin jää niin kakkoseksi kuin ES vetelee naamariin. Nyt voin sanoa, että maistuisiko sulle ES. Siellä vaan jo vesi kielellä kattelee, kun yksi nauttii niin muikeesti ES, että ei mitään rajaa, niin siellä muillakin tulee vesi kielelle niin pahasti, että mistäs minä saan ES? Kipase kauppaa nostaa, jos on ikää. Ai. Kyllähän toimii. Kyllähän ES toimii. Joo. Tämmönen tapaus. Nyt vedetään puhelimella pieni pätkä tästä teille, kun mä en ottanut mitään kameroita matkaan. Niin tämmöisessä paikassa nyt sitä ollaan. Ja niin. Kun nyt tässä paikassa ollaan, mulla on täällä kassissa tämmönen, mikä tuli hommattua, mä näytän sen teille. Niistä voitais jossain vaiheessa testata, miten se tässä lähtee. Tämmönen boomerang! Pitäisikö heittää tähän videolle? En mä nyt tässä viitti heittää boomerangia, kun mä joutuisin juokseen tuolta hakemaan, jos mä heitän tässä videolla tätä. Jos mä nyt tempasen tästä boomerangia tonne suuntaan, mä joudun kuitenkin se hakemaan, jos mä heitän tässä videolla tänne. Mä joudun kuitenkin hakemaan tänne, heitetäänkö tähän videolle boomerang-heitto. Palaako se takaisin vai joudunko mä juokseen tonne sitten? Hakemaan sitten boomerangs, Mr. Boomerang. Siinä olisi boomerangi. Kato! Tulee! Ei tullu, meinas tulla. Hei, hitto. Saatiin tähän videolle vielä boomerangs heittoo. Heitetäänkö vielä uudestaan? Nyt kun tässä ollaan, niin tehdään sitten videolle kunnolla, että meikäläinen heittää boomerangs. Katsotaan nyt, kun se tulee takaisin. Mulla meni video vähän pilalle tässä. Täytyy ottaa uusi otto, kun täällä rupesi tuuleen.
tulee kylmäksi täällä. Mä lähden kohta kotiin, mutta kun mä painoin nappia, että mulla katkesi videonauhoitus, niin mä joudun editoimaan sitten myöhemmin klipit kohdalleen tuossa kotona, vaikka katsotaan ne klipit, mitä mulla on klippiä, niin mä katson ne tuosta puhelimesta. Ja mä nyt heitän vielä kerran tätä boomerangia tässä, niin katsotaan miten lähtee. Boomerang! Joo, se piti sanoa, että mä lähden kotiin tässä ihan justiin, ja täällä alkaa sataa rakeita, join ES-naamariin ja lähden kotiin. Niin ei mulla ollut mitään muuta kuin vahingossa painoin tota ääninappia kamerasta, kännykästä, että meinas mennä kännykästä, meni sammu video, niin katsotaan uusiksi, vedetään vielä yksi heitto tästä, minkälaisesti lähtee. Heitto on näin. Oi. Nyt mä joudun juokseen tonne niin saatanan kauas. Hakeen sen, kun se ei tullut takaisin. Se ei palautunut takaisin, niin nyt mä joudun juokseen näin saatanan kauas. Ei piti oikein juosta, ettei pörähdä paskat housuun, niin kuin meinas se tulla, kun on vähän sellainen olo, että vois mennä istumaan. Lähtee kotiin päin, mutta mäpä taas tonne päin. Katsokaa, nyt se meinaa palautua. Oi. Nyt meinas tulla takasi. Näin päinhän se pitikin heittää. Näin. Kato, tulee. Se tulee takaisin. Toimii, oikeinpä se toimii nyt. Näinhän se toimiikin. Näin päin, kattokaa nyt. Kato, siellä korkealla. Oi. Malautas se lähti. Mr. Boomerang. Kato nyt. Nyt, boomerang. Nyt lähtee. Wow! Nyt ei viti heittää tuuleen. Tuuleeni mennäs lähtee bumerangin ihan vituiksi. Mutta semmonen bumerangin heitto, mä jatkan tässä heittelyä. Noniin, tai kotiin päin.